Ja moro se olisi Juustohiiri täällä taas ja tänään pelataan taas Clash Royalea. Lähdetään vaikka tällä dekillä pelaamaan Länderiä. Katsotaan, jos tästä tulee vähän lyhyempi video kuin niistä muista, mitä me hirveästi kerkeä kuvaamaan. On vähän kiireitä tässä. Mutta yritän parhaani. Tämä video on siis maanantaina kuvattu. Joo. Eli tänään vitsi ettei sai hyvää hyökkäys. Goblinit pois. Niin sain minäkin hyvän hyökkäyksen. Goblinit äkkiä puolustamaan hyökkäystä. Katsotaan, me saadaan johdettua tätä aika hyvin. Saadaanko... Me voitettiin tämä peli 3-0, nimittäin toi ei osaa puolustaa vitsiä näköjään. Näin et totto siis, äkkiä roketti. Vaan häiriöntekijöitä. Minun autossa siis kuvaatte. Haluatteko te, että mä teen vlogeja vai haluatteko, että teen ihan pelivideoita vai että teenkö mä uuden kanavan? Toisen kanavan ja siihen vlogeja. Vai että teenkö tähän samalle vlogeja. Niin kommentoikaa siihen sitten ja video on kestänyt 2 minuuttia kohta kestänyt. Ehkä keretään vielä yksi peli pelata. Minähän se häiriöntekijä meni jonnekin, en tiedä. Kuitenkin äkkiä kierrätetään kortteja. Muita pois tuolta. Ja Baby Dragoni on paha. Vitsi äkkiä siihen ja sai aika hyvät HP tehtyä, mutta ei niin hyviä, että voittaisi meidät. Tai saattaa ehkä tehdäkin. Yritetään saada noin barbaarit. Ei meidän pitää ottaa bomber käyttöön. Ja nyt meidän pitää puolustaakin. Puolustaminen onkin tärkeää. Näin. Se ampuu niitä. Nyt mun pitää kierrättää, että mä saan ton vitsin. Se saa tehtyä HP:tä. Näin, sitten vitsi otetaan sieltä käyttöön heti kun saamme. Video on kestänyt 3 minuuttia kohta. Joo, nyt tuli se häiriöntekijäkin sieltä mukavasti katsomaan mitä teen. Joo, siis se sai tornin, mutta eiköhän mekin saada kohta torni. Suht pitkään on kestänyt tää video, mutta yritän parhaani. Kohta pitää ruveta lopettelemaan, vaikka Siku on tän pelin pelannut loppuun. Pitää ruveta sitten lopettelemaan. Bomberi sai vielä yhden hitin tehtyä sinne. Kierrätetään vitsi meille. Näin, niin saadaan sekin siitä. Baby Dragoni pois siitä. Viestiä tuli häiriötekijälle. Ei anneta sen häiritä. Se tekee vähän HP:tä, mutta me aiomme ottaa tornin. Niin kuin me saammekin. Ruvetaan tekemään toista hyökkäystä toiselle tornille jo valmiiksi. Saatiin se siitä. Kierrätetään kortteja. Vitsi. Kaikkea hyvää sinne. Sinne tuli Goblin Barrel. Tuonne tuli Goblin Barrel. Laitetaan vaikkapa barbaarit keskelle pihaa. Naitti puolustamaan bomberia, ettei tee ylimääräisiä HP:tä. Näin. Sitten laitetaan roketti. Nyt menee tiukoille. Tää no ei menekään. Me johdetaan tätä peliä. Ehkä. Tää no niin, no niin ja niin. Tietysti pikkutornia HP:llä johdetaan ainakin. Mitähän tästäkin pelistä tulee? Se nähdään jossain välissä. Laitetaan uusi naitti. Nyt se yrittää saada tornia, mutta minä en anna sille tornia. Laitetaan vielä jotain sinne. Goblin
Goblinit tommosta ja uutta hyökkäystä kehittelemään. Knaitti siihen. Yksi tekee siihen HP:tä. Laitetaan skeletonit puolustamaan taas Goblin Barrelia. Näin. Barbarit. Tästä ehkä tulee tasapeli, nimittäin tämä peli on niin tiukka. Jos me kierrätämme rokettia nopeasti, niin saatamme voittaakin tämän pelin. Mutta olen siitä erittäin eri todennäköinen. Nyt saatiin skeletonit, laitetaan nyt puolustukseen. Näin. Laitetaan Knaitti keskelle pihaa. Tästä tulee tasapeli, mutta hyvin vastustajakin. Varmaan on käynyt ehkä isommillakin areenoilla. Toisella käyttäjällä varmaan. Mutta niin olen minäkin. Mutta niitä käyttäjiä ei ole millään puhelimella enää voi puhella, mutta se on rikki. Mutta mä luulen, että tämä video ruvetaan lopettelemaan. Käykää tilaamassa kanava ja tykätkää ja kommentoikaa ja se olisi. Älä nyt siinä. Moi.